Tervetuloa tähän harvinaislaatuiseen tilaisuuteen. Pitää ensin kiittää kovasti Pinkinoa, jos siellä joku katsoo. Pinkinon porukasta terve vaan. Terveisiä myös Ylistaroon, Joensuuhun ja Sotkamoon ja Teuvalle. Että joten katsotaan, miten homma etenee. Meillä on tosiaan saatu harvinaislaatuinen tilaisuus, että saadaan tämä ensinnäkin ennakkonäytös tänne Kauhavalle. Mutta sitten sen lisäksi, että päässään haastattelemaan vielä illan aikana päätähtiä jo sekä täällä paikan päällä, että myöskin tuolta New Yorkista, jos Lukasiin otetaan myöhemmin yhteyttä. Mutta aloitetaan tilaisuus sillä, että taputetaan sisään tänne elokuvan ohjaaja Arto Halonen ja naispäätähti Sara Soulia. Tervetuloa! Kaikki näkee. Tervetuloa. Kiitos. Tervetuloa. Kiitos. Hei, tervetuloa. Ei sinne. Tässä on teille toinen. No niin, teillä on ollut tänään jo vilkas päivä. Olette aloittaneet se ilmeisesti Vaasasta vai missä? Kyllä, Vaasasta ajettiin tänne. Okei. Okay. Mutta jos me aloitetaan sillä, että kertoisitte tämän elokuvan tekemisestä hieman sen taustoista ja sitten aika pian me lähdetään tuonne meidän Skype-studioon ja otetaan yhteys tuonne Jos Lukasiin ja sitten tulemme tänne takaisin sen jälkeen keskustelemaan tänne yleisön eteen uudelleen. Mutta kertokaa ihan vapaasti tästä elokuvasta. Kummallekin. Okei, okay, no niin. Hyvä. Mä oon työstänyt tätä yli 20 vuotta tai 21 vuotta. Mä oon kiinnostunut ihmisen mieli ja miten sen kanssa voi eri tavalla toimia ja on tutkimattomia alueita paljon meistä ja myös niin hypnoosi on kiinnostunut ja mä oon tätä asiaa eri tavoin perehtynyt ja ollut luennoilla ja lukenut paljon aineistoa. Ja sitten mä luin tämmöisestä yhdestä hypnoosikirjasta tarinan tästä uskomattomasta hypnoosirikoksesta, mikä tapahtui Tanskassa. Ja sen aiheen ajankohtaisuuden vuoksi, että miten tässä päivässä tapahtuu manipulaatiota eri tavoin, niin tavallaan se ikään kuin sai mut innostumaan tästä hankkeesta ja lähdin kehittämään sitä eteenpäin. Ja se oli pitkiä taukoja tässä 20 vuoden aikana, milloin tätä kehitettiin, mutta sitten viimeiset 5-6 vuotta olla tosi tiivistä. Ja sitten lopulta sain myös hienon castingin tähän elokuvaan aikaan. Ja Saran myös naispäätähdeksi ja Josh on meidän pääpahis. Tässä leffassa Bill Aspick näyttelee tämmöistä etsivää, joka tutkii tätä kummallista rikostarinaa ja sitten myös Rade Serbic on hänen apunaan siinä. Sä voit jatkaa. Oliko joku tarkempi kysymys vai ihan vaan elokuvan tekemisestä? Kuvattiin tosiaan vuosi sitten Kroatiassa ja Tanskassa. Pääosin Kroatiassa Zagrebissa, todella kaunissa kaupunki, ja löydettiin sieltä upeita vanhoja kujia, joista saatiin kaunista 50-lukua henkiin. Ja, tanskalainen lavastaja oli tuonut sinne olutpulloista lähtien aitoa 50-luvun kamaa ja kalusteita. Oli hienoja tiloja saatiin luotua. Itse olin siellä 2 viikkoa, hyvin tiiviisti kuvattiin melkein kaikki kohtaukset läpi. Ja tehtiin pitkiä päiviä, niin kuin Kroatiassa tehdään, ja se oli hienoa täysfokus siinä tarinassa ja tekemisessä, että näyttelijänä niin toi ulkomaalla tekeminen on eroa ainakin sillä lailla kotoa tekemisestä, että silloin ei ole pykkivuorot ja ehkä teatteriesitykset ja muut kuvaukset samaan aikaan, vaan se on vaan sitä yhtä juttua, mitä tehdään, ja voidaan niin kuin täysin keskittyä siihen, mikä sopi todella hyvin niin kuin tähän elokuvaan ja sen tarinan kertomiseen, koska se on niin sellaista mielipeliä ja vaatii kyllä niin kuin tekijältä ja katsojaltakin täyttä fokusta ja hetkessä olemista. Tosiaan englannin kielellä leffa on tehty ja Tanskassa on tämä tarina tapahtunut vuonna 1951 ja meillä tulee siis kirja. Tämmöinen rikostrilleri tällä samalla viikolla VSO kautta nyt 15. päivä julkaistaan
suojelusenkli nimellä myös, ja kirjakin on jo myyty yli tai 5 maahan tässä vaiheessa, ja leffa on myös nyt mennyt yli 20 maahan. Ja me itse asiassa harjoiteltiin aika paljon, noin niin kuin yleensä leffassa ei kauheasti harjoitella, mutta se oli musta hyvä ja hieno prosessi. Tanskassa harjoiteltiin ja myöskin sitten paikan päällä siellä Kroatiassa, kun aloitettiin kuvauksia, että ikään kuin saatiin se oikein niin kuin tapa henkilölle tehdä ja toimimaan. Ja niin kuin, et kun mä olin niin kuin vuosien aikana sitä castingia käynyt läpi, ja meillä oli tämmöinen casting agency Lontoosta, jossa käytiin näitä päätähtiä läpi, niin jotenkin sitten mihin päädyttiin ja ketkä siihen saatiin, niin se oli kyllä mun uralla tämmöinen lottovoittotilanne. Mutta mitähän jos me nyt niin siirryttäisiin sinne, se jos on sillä ollut aika hermona, se tuohon yritti jo soitella monta kertaa, niin käymme siellä tuolla meidän studiossa ja näette sitten tästä, mitä se keskustelu sitten etenee siellä, yes, siellä Jossin kanssa. Näin niin kuin taustana, että hänellä on ollut eilen viimeinen näytös tästä pitkästä sarjasta Broadwaylla Matt Urmanin kanssa tästä näytelmästä. Mikäs se näytelmä? Parisian Woman. Parisian Woman ja eilen sillä teki ollut lopettajas Pirskeet. Että... Ja edelleen on teatterilla. Ja edelleen hän on sillä teatterilla, joo kyllä. Joo, sillä oltiin purkamassa teatteria. Että sen ei ole vielä päässyt kotiin sieltä. Ei ole päässyt kotiin, mutta katsotaan miten sille miehelle kuuluu. Joo, kiitos. I can hear you. Can you hear me? Yes, we can hear you. And you're at the theater now. And you are. I'm at the theater right now. This is the theater. This is my Broadway theater. And they're literally behind me right now. They're taking the entire stage and they're cutting it apart right now. So, oh my God. Look at that. So that's my Broadway stage right there. And the entire crew is ripping it apart. So this is the theater. How many shows you did there now? We did 150 shows. 150 over a period of 6 months. Just one question. How did you see working with Arto? You have been working with the great directors. How do you felt working with Arto? Arto is he's a mysteriously complex, very calm, powerful, sort of challenging director in that he's so intelligent, but he's also so kind of calm. He's got this kind of mysterious presence to him. I find him, the word, there's a great word called Svengali, which is somebody who kind of like, They pull they're the puppet master. Arto's a bit of a puppet master in the best way. I mean, it's the kind of director you want to work for because he has total control of his story and of his command of what he's searching for. But he's very kind at the same time. I can't wait to work for Arto again. I hope he asks me to work for him again. Fascination since I was a little boy, oddly enough, with serial killers, which sounds like a very strange thing to say, because I grew up where one of the most famous American serial killers lived, and this serial killer was called Ted Bundy. And Ted Bundy was a, you know, he killed, they you know, 30 or 40 people. So ever since then, when I come across a story of a serial killer, it's the idea of trying to understand like why they do what they do. And oftentimes they have this extraordinary intelligence. And so the script just struck me in terms of the amazing intelligence of Nielsen and the fact that he was doing like sort of new age type, new age essence, and like, I don't know, it's a very, very good script. And that's what struck me. Well, happy to see you.
Have fun, enjoy. Thank you all for coming. We'll try. If we do it again, we can make it better the next time. Definitely. Bye. Bye, Arthur. Bye, everyone. Bye, beautiful Sarah. Bye. Hey, bye. Nyt sitten yleisöltä vaan kysymyksiä, kysymyksiä heille ihan vapaasti siitä ja jatketaan sillä tavalla. Tunti 41 pituus, jos tarkoitat sitä vaan. Joo, siis vuosia ollaan siis kehitelty ja kuvattiin 29 päivässä. Meillä oli 12 tunnin vuosipäivät, joka tietysti antaa sitten niin ekstraa. Ja niin varmaan niin Suomessa tehdään 8 tai 10 tuntia, niin sitten lisää. Niin päästään lähemmäs 40. Ja 6 päivää viikossa, eikä 5. Tietyt budjettiraamit sitten, kun siellä tehdään. Ja Tanskassa kuvattiin ja osittain pääasiassa siis Kroatiassa Zagrebissa. Haluaisin vielä kysymys. Sinulla tulee aika paljon dokumenttialueen tekijänä ja keskittyy aika paljon sen kansallisiin aiheisiin, kuten esimerkiksi sinivalkoinen vaale. Nyt on tämä ainakin trailerin perusteella hyvin toisen tyyppinen elokuva on kyseessä. Ilmeisesti sijoittui 50-luvulla ja rikos ja trilleri. Mistä tämä idea on, että se on yli 20 vuotta vanha kaiken kaikkiaan? Joo, siis mä oon tutkinut ihmismieltä ja opiskellut omin päin ja on kiinnostunut tavallaan siitä kapasiteetista, mitä meillä on. Ja myös hypnoosi ja manipulaatio on tietysti kiehtonut, koska se on niin läsnä myös tässä ajassa. Ja mä myös aikoinaan luin paljon kirjallisuutta tästä aiheesta ja sitten mä löysin tämän aiheen yhdestä kirjasta ja mun mielestä se on niin ajankohtainen aihe kaikilla keskellä tätä trolliteollisuutta, manipulaatiota, terroristien käyttämää manipulaatiota ja niin edelleen. Ja jotenkin mä oon niin kuin huolestunut myös, että mihin meidän yksilöllisyys ja oma ajattelu katoaa tässä ajassa ja kaiken niin kuin sosiaalisen median niin kuin vaikutuksen alaisuudessa. Ja sen takia tämä on hieno mielenkiintoinen thrilleri itsessään, mutta sitten siinä on niin kuin hyvät linkit tähän aikaan, meidän yksilöllisyyden ja ihmisyyden kehittämiseen. Ja näistä syistä mä tämän on niin kuin haluan tehdä ja tosiaan yli 20 vuotta sitä kehitellyt. No miten se päätyi nyt tällä hetkellä sitten tuonne tuotantoon, että minkälainen prosessi on, kun saa käsikirjoituksen elokuvaksi ja tällaisella porukalla? No se päätyy sitten tavallaan, että siinä on tietysti rahoitus ja tämä casting, nämä kaksi isoa asiaa silloin, kun tehdään tämmöistä isoa kansainvälistä tuotantoa, että saa niinku riittävästi rahaa ja riittävän niinku oikeat ja semmoiset näyttelijät, jotka myös avaa sitä rahoitusta. Ja se oli itsestään selvä tässä meidän hankkeessa, että kun se budjetti oli sen verran isompi, että meidän pitää olla tietyn tason tunnetut näyttelijät, jotta me saadaan ne tietyt rahoittajat myös siihen mukaan. Ja sitten se palapeli rupesi avautumaan pikkuhiljaa, kun ensiksi Pilu Asbeck halusi tehdä tuon roolin ja innostui valtavasti. Ja me löydettiin sitten semmoinen ikkuna, että hän oli Game of Thronesin ja Ghost in the Shellin välissä oli semmoinen, ja muiden Hollywood-tuotantojen välissä oli semmoinen ajanjakso, jolloin se pystyi sen tekemään. Ja sitten me ruvettiin niitä muita näyttelijöitä sitten hakea siihen ja sille ajanjaksolle. Ja sitten niin kuin Jostus kertoi, niin hänelle etsiytyi tämä käsikirjoitus, kun mä tavallaan kävin meidän casting agentsin kanssa läpi, lontoolaisen tahon kanssa läpi näitä oikeat tai ihmisiä, jotka vois sopia tähän Nielsenin rooliin ja Josh sitten vietti mua ja sitten samalla tehtiin Suomessa castingia just tähän naispäärooliin, jota Sara esitti ja siitä se rupesi tulla sitten kokoon näiden näyttelijöiden kautta. Ja sitten se rahoituksen, että rupesi tulemaan kiinnostusta rahoittamisen suhteen. Ja viimeinen puoli vuotta ennen tuotantoa oli
oli niin kuin tuottaja kannalta ja tuotannollisesti todella myöskin rankkaa aikaa, koska siinä oli niin paljon niitä liikkuvia kohtia että se, ja ihmisten aikatauluja, ja, että se olisi voinut niin kuin revetä niin helposti, mutta se luen kiitos saatiin pidettyä se kasassa silloin. Tämä vaikuttaa tietyllä tavalla vaihe, mistä sä justiin puhut, niin kriittisimmältä hetkeltä tällaisena tyyppisen elokuvan syntymisen, että niin puhutaan niin erilaisesta toimintaympäristöstä, kun ruvetaan tekemään kansainvälistä. Ja onko, se, onko, nämä, onko tuo puolen vuoden jakso tavallaan se hetki, jolloin se leffa joko tapahtuu tai ei? Että se tuotannon vaihe on se, että sä tiedät, että käytännössä on joku asia tai hetki, sitten sä tiedät, että nyt tää menee oikeasti eteenpäin. Ja se saattaa 20 vuotta olla sua päässä, niin oliko joku semmoinen yksittäinen hetki, mikä tavallaan, että oliko se Joshin kästääminen tai oliko semmoinen asia, mikä tässä prosessissa oli, että nyt tämä menee eteenpäin? No joo, kaikki nämä vaikutti ja siinä oli nimenomaan oleellista se, että kun meillä oli se pilun ikkuna, joka oli käytännössä tammikuun lopusta maaliskuun alkuun, että milloin hän oli käytettävissä. Se oli Game of Thrones, se oli siihen asti ja sitten sillä alta Ghost in the Shellin niin kuin maailman niin kuin pressikiertue. Ja sitten siinä odotti niinku toinen hanke. Eli toisaalta jos me oltaisiin menetetty se ikkuna, niin se olisi siirtynyt ainakin vuoden, ehkä kaksi vuotta, kun siellä odotti taas niin isoja hankkeita. Ja sitten pilulle koko ajan tarjottiin rooleja Hollywoodista sille ajanjaksolle, mutta se niinku piti sen auki. Ja sitten siinä oli myös tarkkaa tietysti siihen, että me saadaan se muu casting ihan sen pilun takia myös. Että siinä piti olla samantasoinen näyttelijä siinä vastaroolissa. Ja sen takia se Joshin kästääminen oli niin oleellista myös sen rahoituksen kannalta, mutta myös sen pilun kannalta, että se pystyi tekemään sen oman roolinsa. Ja kaikki nämä auttoja, mutta siinä oli kuitenkin monenlaisia epävarmuustekijöitä. Että meillä 23. tammikuuta alkoi kuvaukset, niin siinä jouluaattona vielä oli aika paljon epävarmuustekijöitä. Siinä oli jo rahaa palannut tosi paljon, mutta siitä se rupesi sitten selviin. Jatkokysymys selviä Tanskaan liittyen. Tanska on tietyllä tapaa samalla kuin Ruotsi on vaikka musiikkiteollisuudessa, niin Tanska on elokuvateollisuudessa käsittämätön. Miksi? Onko sulla siitä mieli? Pieni maa. Haluatko sä, Sara voi aloittaa, voi jatkaa. Niin, mä oon siis itse puolesta tanskalainen, syntynyt Bornholmissa ja puhun tanskaa mun pienelle tyttärelle tällä hetkellä. Tanskassa noin 10 vuotta sitten niin ne teki sellaisen päätöksen, että ne laittoi hirveästi paljon rahaa käsikirjoitukseen, käsikirjoitusten dramaturgien koulutukseen ja niin kuin käsikirjoitusten kehittämiseen. Ja mä luulen, että se on sen päätöksen antia, mitä me niin kuin ollaan nähty nyt viime vuodet TV-sarjoissa ja elokuvissa. Sitten mun mielestä myös tämä Dogma-manifesti silloin 90-luvulla, sekin teki sellaisen suuren taiteellisen vaikutuksen niin kuin tanskalaiseen tyyliin. Ja jotenkin ne on pitänyt siitä kiinni. Ja sit, vaikka ne tekee komediaa tai genre-leffaa, niin jotenkin sellainen aitous, joka tulee siitä dogmasta ja sellainen rehellinen jotenkin tekeminen ja vahva läsnäolo, niin on niin kuin mukana siinä kaikissa tarinoissa. Näin mä itse koen sen. Joo, hyvin paljon samaa voin sanoa ja myöskin tietysti valtio on satsannut paljon. Niin, nimenomaan. Paljon ja siellä on vaikka samankokoinen maa kuin Suomessa, niin siellä on tupla määrä enemmän rahaa käytössä ja tietysti näin TV-sarjoihin. Ja sit varmaan on myös poikinut tähän ajankohtaan sit loistavia tekijöitä myös. Että niin kun ne on ollut näin edistyksellisiä. Meilläkin oli tämä Vinka Viidemaan, joka on tämmöinen loistava dramaturgi Lars von Trierin ja Thomas Vinterbergin kaikissa leffoissa. Ja hän on nykyisin sen elokuvakoulun rehtori vetää, niin hän oli meillä myös tässä script-konsultanttina tässä kässärissä. Ja se oli myös hieno kokemus hänen kanssa työskennellä. Joo, ja sen haluaisin kysymys. Kuinka paljon kaikkein oli tämän elokuvan tuotantobudjetti toiseksi saralle? Tämä on ilmeisesti ensimmäinen pääroolisi tällaisessa kansainvälisessä suurtuotannossa. Mitkä ovat sitten päällimmäiset ajatukset ja tästä itse asiassa mieltä? 3 miljoonaa oli meidän tuotantobudjetti. Tietysti kun Kroatiassa kuvattiin, niin siellä on paljon edullisempaa kuvata kuin Suomessa.
ja tosiaan jos Suomessa olisi ollut, niin se olisi budjetti ollut paljon korkeampi. Joo, eli aiemmin olen tehnyt sellaisen pienen englanninkielisen roolin sellaisessa saksalais-englantilaisessa TV-sarjassa, mutta tämä oli tosiaan nyt ensimmäinen tällainen päärooli kansainvälisessä tuotannossa, ja mä oon siitä totta kai tosi kiitollinen ja iloinen ja tietenkin Artolle kiitollinen, että hän uskalsi ottaa mut mukaan projektiin. Tämä oli tietenkin mulle erittäin rakas tarina myös sen takia, että se tosiaan sijoittuu Tanskaan ja perustuu tositapahtumiin. Ja ihastuin siis käsikirjoitukseen heti ja sitten myös tähän Mari Olsenin rooliin, koska hän on aika vahva, moderni, älykäs, itsenäinen nainen 50-luvun Tanskassa. Ja en voi muuta kuin ihailla häntä. Ja itse totta kai on sellainen niin kuin monikulttuurinen tausta ja mä oon asunut myös Itävallassa ja Ranskassa Suomen ja Tanskan lisäksi niin ja rakastan matkustaa, niin mitä sen parempaa sitten, kun pääsee niin kuin työnteossa myös sitten ulkomaille ja tapaamaan niin kuin ihmisiä eri kulttuureista. Balkan oli mulle, niin kuin, mä en ollut siellä päin matkustanut, niin oli ihan mahtavaa tutustua näihin paikallisiin. Meidän paikallinen tiimi siellä oli aivan mieletön, ja nämä ihan niin kuin puvustajat ja meikkaajat ja sitten tietenkin niin kuin kamera ja valo ja kaikki, niin niiden niin kuin energialla vetää niitä 12-tuntisia päiviä. Ne on tottunut siihen, ei se ollut niille mitään. Me oltiin vähän me pohjoismaalaiset, niin kuin, että yleensä mennään kotiin tähän aikaan. Kyllä se on rankkaa kaikille. Ja kyllä nekin oli tavallaan, että amerikkalaiset on tuonut sen tuotantokulttuurin sinne, se on hassua. Mm. Koska niillä on viikkopalkka ja tavallaan silloin voi tehdä 6 päivää viikossa töitä 12 tuntia päivässä. Ja se on niin kuin sama flat-palkka. Ja, mutta siellä on hieno tuotantokulttuuri, siellä on tehty Game of Thronesista lähtien iso HBO ja BBC:n sarjoja, ja tämä meidän ryhmä on tosi kovissa prokkiksissa ollut, ja mulla on sellainen tausta myös, että mä oon tehnyt 2 aiempaa elokuvaa siellä, vaikka näitä dokkareita on paljon tehnyt, mutta on myös tehnyt fiktioita, ja 2 fiktiotuotantoa ollut aiemmin siellä paikallisen osatuottajan kanssa, ja mä myös tunsin hänet ja hänen ryhmänsä, ja se auttoi tietysti tässä tuotannossa paljon. Meillä oli tanskalainen lavastaja, joka oli myös tehnyt tämän kroatialaisen ryhmän kanssa ja sen lavastusryhmän kanssa. Ja se oli myös tosi tärkeää, koska tässä lavastus on tietysti tärkeässä roolissa, kun ollaan epokissa ja Tanskassa vuonna 51. No niin, sitten terveisiä Sarille sinne Joensuuhun. Tulee sitten Arton kotikaupungista tulee kysymyksiä. Joensuun Tapiosta lähetettiin kysymys, että hypnoosimurhia on käsitelty paljon Tanskassa, mutta onko tämä ensimmäinen elokuva, pitkä elokuva aiheesta? Tämä on ensimmäinen pitkä elokuva aiheesta, että yhdessä TV-sarjassa ollaan käsitelty, ja sitten siinä on parissakin hypnoosishowssa ollaan tämmöisessä TV-reportaassa yritetty jäljitellä tätä tapahtumaa ja vielä onnistuneesti. Mutta ensimmäinen elokuva kyllä. Ja tosiaan kirja tulee myös nyt 15. päivä rikosromaani tästä samasta aiheesta VSO:n kautta. Sitten, kuuliko muuten Joensuu meidän keskustelua yhtään? No ilmeisesti sitä meidän sekavaa keskustelua on ihan taiden kongoasti kuultu täällä maapallolla valitettavasti. Vielä lisää kysymys. Olet aikaisemmin tehnyt dokkareita ja pari fiktiotakin, mutta tämä on ensimmäinen thrillerisi. Millaista oli tehdä thrilleriä aikaisempiin elokuviin verrattuna? No mähän olen tehnyt tätä kässäriä niin kuin 20 vuotta aina silloin tällöin. Mun mielestä se oli hyvin luontevaa, että joissakin mun dokkareissa nehän on niin kuin Pyhän kirjan varjo tai Sinivalkoinen valhe, niin vaikka ne on dokkarin ja fiktion tai dokkarin lajityypin omaavia, niin ne on myös thrillerin niin kuin rakenteen omaavia tarinoita. Ja sen takia tämä oli itse asiassa jollain tavalla niin kuin tuttu lajityyppi vaikka niin fiktiopuolella. Joo, kyllä. No sitten voit lähettää itse terveiset vielä sinne kotikaupunkiin. No siis aina lämpimät terveiset sinne Joensuuhun, ja
Valitettavasti ei nyt fyysisesti päästy, mutta ajateltiin, että tämmöinen keskustelu, joka nähdään Zairen Kongossa asti, niin toimisi hyvin myös sinne. Mutta jees, hienoa, kun olette tässä mukana. Terveiset myös sinne Kinokuvaan ja sitten Ylistaroon ja myöskin Sotkamoon. Me taidamme lopetella tähän ja kiitoksia teille kovasti. Kiitos. Kiitos. Pari vittua vielä.